Ihan kivat maisemat on tälleen talvisena aamuna. Pakkasta on joku 13-14 astetta. Kirpsakka pakkaskeli. Tässä oottelen sähkömiestä. Tulee laittamaan tuonne lämminvesivaraajan relettä ja ulkovalojen relettä. Joo, alkaa tuo pörssisähkösoppari tossa. Mä en muista mikä päivä se alkaa, ihan saattaa olla nyt olla jo siinä pörssisähkössä, mutta kai se tällä viikolla alkaa. Vai oliko se vuoden lopussa? Siinä oli jotain häslinkiä silloin kun mä vaihoin sitä viimeksi sitä sopparia. En ole nyt ihan varma mikä päivä se soppari vaihtuu. Sen takia kun pörssisähköön mennään, niin laitetaan tuo lämminvesivaraaja releen taakse, niin voidaan ohjata sitä sitten älykkäästi. En mä siihen mitään serveriä ajatellut laittaa, että mitä kautta sen voi optimoida sen pörssisähkön, että se lämmittää vain halvoilla tunneilla. Ajattelin laittaa nyt ainakin aluksi ihan vain semmosen normaalin ajastuksen, että yön tunteina lämmitellään lämminvesivaraaja. Sitten katsellaan riittääkö se yölämmitys sille koko päivän käytölle, ja jos ei riitä, niin sitten nostellaan sitä lämpötilaa tai lämmitellään sitten myös päivällä. Mutta se selviää sitten, ja eikö tuo sähkäri tuossa kohta tuu, niin se laittaa sen releen siihen, ja sitten siihen tulee myös tuo ulkovalot, niin tulee kans oman releen taakse, että voidaan niitä ulkovalojakin ajastaa sitten. Kun nythän niitä joutuu aina napsuttelemaan kytkimestä päälle pois, niin pääsee siitä todella vaivalloisesta tavasta eroon. Joo. No, eikä mä palata sitten kun kytkennät on tehty. Joo, nyt vaihdettiin mikrofonia, katsotaan onko äänenlaatu yhtään paremmin. Se on jännä, kun välillä pitää tätä puhelinta toisinpäin ja välillä toisinpäin, niin aina minä katsoo tonne. Ja sitten tulee tämmönen vähän niinku studion julmahuvi, että mihin kameraan mä katon. No joo. Nyt on semmonen homma, että mulla on vaatteetkin kerkesi tässä vaihtua. Eli eletään jo seuraavaa päivää. Sähkömies kävi tuossa laittamassa pari sellyä. Älyä laitto tähän meidän sähkökoppiin. Vaihtapa kameraa. Näin. Niin sinne ilmestyi tommonen LVV-selly. Se on niinku tonsulakkeen takana sen älyohjaus, jos mä oikein ymmärsin. Ja sitten kun tässä on tää lämminvesivaraaja, niin niin siellä on nytten tossa näköisikö se tästä, että se on autopykälässä, niin jos sen siirretään tosta tohon ykköseen, niin sit se lämminvesivaraaja on niinku aina päällä, että sen pystyy ohittaa sen sellyn siinä, että jos se selly nyt vaikka menisi rikki. Eli tämmönen kannattaa ehdottomasti näissä ottaa huomioon. Joo, ja sieltähän löytyi sitten tuolta jostain näiltä main, niin sanooko se sähkömies sitä nyt ohjaajaksi vai käyttäjäksi vai ohjaaja, se taisi olla se termi, niin hiiri oli sinne kuolla kupsahtanut. Mä oon itse asiassa ajatellutkin ja ihmetellyt vähän, kun on toi rapina loppunut. Joskus on aina semmoista rapinaa ollut, niin ei ole pitkään aikaa ollut ja syy taisi olla siinä. No mut se on heitin tuonne tunkiolle tai tuonne yhteen rytökasaan, eikä se on parempiin suihin jo sieltä löytänyt tiensä. Joo, ja sitten laitettiin vähän ulkovaloja toisen sellyn taakse. Sillähän nyt ei mitään sähköä säästä, mutta se on vaan, ei tarvi aina napsutella, rämpytellä kaikkia ulkovaloja nyt päälle pois. Mutta meillähän on siis tommonen Jäspin 300 litran lämminvesivaraaja, niin kyllä se nyt mä haluan uskoa, että kun se on tuossa 6.5 on toi säätö, niin tossa kun se yöllä lämmittää sen, mä laitoin sen ajastuksen niin yö 2 aamu 6, niin se nyt varmaan tunnin tai pari aina lämmittää sitä vettä, että se varmasti riittää. Ja jos ei riitä, niin nostetaan sitten lämpötilaa tai
tai näin. Tarkoitus on tosiaan niillä yön halpoina tunteina lämmittää se vesi. Toi maksaa itsensä takaisin ehkä jokusessa vuodessa. Semmonen arvio laskelma mä siitä tein. Mä en jaksa sitä tässä aukasta sen tarkemmin sitä. Mutta se perustuu siihen, että jos 4/5 sähkökäytöstä menee tuohon lämpimän veden lämmitykseen, niin jos siinä nyt jonkun sentin tai pari säästää sitten siitä osasta taas, niin sitten se ehkä jokusessa vuodessa maksaa itsensä takaisin tämä investointi. Selly oli tosi helppo ottaa käyttöön se mobiilisofta, eli käytännössä kun siinä tuli virrat siihen sellyyn, niin sit ei tarvinnut kuin kännykälle asentaa ohjelma ja sillä ohjelman kautta onnistui sitten kaikki yhdistäminen siihen laitteeseen, sen laitteen liittäminen siihen omaan sellyn tiliin ja sen ohjaus, niin tosi yksinkertaista sen tilin kautta. Ja jos sulla on kokemuksia tällaisista selly- tai vastaavista älyohjauksista, niin heitä tuonne kommenttiin, että miten on toiminut ja ootko ollut tyytyväinen ja montako pottifarmia sulle tällä hetkellä on siellä pystyssä. Sehän se vaara noissa on, että ne kaapataan sitten ulkopuolelta tälleen. Pitää siihen tutustua, ettei olla taas kohta samassa tilanteessa kuin oltiin silloin jokunen aika sitten, kun Nordealla ei systeemit toimineet. Käsittääkseni se johtuu just näistä Internet of Things-laitteista, kun niitä käytettiin pottifarmeina. Tai ainakin se jotenkin liittyy siihen osittain. Tai sitten saattoi olla, että ymmärsi jotain väärin. Joo, sellainen juttu. Ja jos nämä kiinnostaa tällaiset älyjutut sua enemmän, niin voi olla, että mä en niistä nyt enempää tässä kertoile, koska tää hyvin pitkälti oli tässä tää mun älyjuttu. Mutta semmonen kanava kuin systeemi, niin siellä on enemmänkin asiaa näistä sellyistä ja kodin älyohjauksesta. Niin mä koitan laittaa tähän jonkun linkin tähän hetkeen videossa ja tonne kuvaukseen, niin linkin systeemin kanavalle, ja jos et laita, niin sä varmaan osaat naputella sinne hakukenttään systeemi, eli ihan S-llä systeemi, niin sillä löytyy tietoa niin kuin lisää näistä. On ihan asiantuntevan oloinen kaveri ja innokas näitä harrastelemaan ja näin. Mutta mennäänpä sitten videon toiseen aiheeseen ja vaihdetaanpa vähän kuvaa kulmaa. No niin, meillä on täällä tämmönen paketti. Lähettäjänä on Stay Pro Finland. Ja nyt on ihan viimeisen päälle unboxing, eli meillä on kamera tuolla yläviistossa ja meillä on täällä unboxing knifea ja tähän puukkoon liittyy semmonen tarina, että tää oli tässä asennossa, mutta en jaksa olla kovin pitkä. Mutta tää puukon taisin yläasteella tehdä. Ja itse asiassa mä taisin tehdä parikin puukkoa, koska mä löysin kotipaikalta toisen puukon, joka oli ilmeisesti mun tekemä kanssa. Mä oon ollut varsinainen puukon tekijä joskus yläasteella. Mutta aukaistaanpa Stay Pro paketti ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo, tähän tuli Stay Pro, taitaa olla tanskalainen firma, tuli tosi nopeasti, olikin toki heillä varastossa tämä tavara, että sen puoleen, ja lupasivat, että lähtee vuorokauden sisään, ja niinhän se lähti ja täällä on itse asiassa 2 tavarata, laitetaanpa puukkoa sivummalle. Ensimmäinen tavara on tällainen jatkojohto, eli jatkojohto, jossa on 3 pistuketta päässä, kun meillä on näitä ulkovalosysteemejä sen verran paljon, että kun ei meinaa pistokkeet riittää, niin ihan tällainen tää taisi olla 15 €. 15 € tämän hinta. Pari on jo noita keloja, niin mä en viittinyt semmoista kelaa enää ostaa, kun se tässä käyttötarkoituksessa on aika turha, ylimitoitettu semmoinen, että siinä on jo 60 metriä sitä piuhaa, että tässä on ihan tämmönen, tää on ihan tällainen näin pätkä, niin saadaan saadaan tonne katokseen niin
siellä katoksen reunavalot, jotka on kanssa älyvalot, niin niissä ei tällä hetkellä kuule virta, niin saadaan virta niihin ja vähän lisää valoa sitten tuonne terdelle. Ja niin mä laitan tähän videon loppuun sitten vähän kuvaa siitä, että miltä ne meidän ulkovalot näyttää niin kuin terassilla ja miltä tämä näyttää sitten, kun siinä on valot, koska tämähän on tadaa, valokettu. Ja selle. Ostin siis, tää on puolisolle joululahja, et kun häntä tämä pimeä aika vähän niin kuin harmittaa ja hänen lempieläin on kettu, niin saadaan tästä semmonen kiva homma tuohon pihalle. Kyllä on muovia. Kyllä on muovia. Eli tällainen kettu. Tää on olis tää, mikäs tää Constsmide merkkinen. Katsotaan mitä sieltä paljastuu. Missä tämä paketti näkyy teille? Tuosta näkyy. Ja tarvitaan unboxing knifea tähän. Ei itse asiassa varmaan tarvitakaan, koska siinä on tommonen muovilärpäke tuossa. Laitetaan se tuonne. Joo, täältähän se aukeaa pitämään pakettia. Joo, on kyllä kiva värinen. On. Siinä. 40 senttiä. Ihan kivan kokoinen, täytyy sanoa. Näyttää niinku, okei, tosi kevyt. Et onhan tää nyt ihan täyttä muovia, irtoskoilta jotain. Eikö siinä, onko siinä jotain? Mitä siinä on? Siinä on sitä muovitulosteen tai jäämiä. Muovitulosteen jäämiä. Joo, tämähän on siis ihan ulkokäyttöön suunniteltu, approved ulkokäyttöön. Ja käydään viskasemassa toi ihan sinne kohta paikoilleen. Vitsi tätä muoviroskaa, tätä riittää. Semmonen nippelitieto, että tiesittekö, että muovikassit, muovipussit kaupasta ostettuna on silti ympäristöystävällisempiä kuin ne paperikassit, koska paperikassien tekemiseen kuluu enemmän energiaa, vaikka ne onkin uusiutuvista materiaaleista käsittääkseni tehty. Niin jännä juttu. Sitä muovia vaan jotenkin on ilmeisesti niin helppo tehdä, tai sitä tehdään niin paljon, että se on sen volyymin tuotanto tai sivutuote, että se on sitten per pussi on edullista. Mutta ehkä niiden kierrätystä pitäisi sitten vaan parantaa jotenkin, koska onhan se ihan järjetöntä, että niitä heitellään tuonne meriin ja vesistöihin sun muihin. Niin joo, lähdetäänpä tekemään, laitetaan tää paikalle. Saattaa olla, että puoliso kurkkii tuolta keittiöikkunasta, koska ajattelin tämän laittaa just siihen keittiön ikkunaan. Ei, tuli WhatsApp-viesti, niin katkesi ajatus. Markukselle terveiset videolla, just on meillä viestittelyä tässä ollut, niin siis tämä kettu tulee siihen meidän etupihalle. Mä vielä vähän kolasin silleen lunta semmoisen kasaan, niin sen päälle ehkä se näkyy sitten kivasti siitä keittiöikkunasta. Ja eli aamulla kun heräilee ja sitten se näkee sitä kodinhoitohuoneikkunasta, niin semmonen kiva herätys tulee siinä, vaikka on pimeätä, niin se kettu loistaa sinne. Ja niin illalla sama juttu. Ja näin, niin nyt minä tässä mietin, että mitenkäs me tää kuvaushommeli toteutetaan. Ehkä me nyt lähdetään vaan tämän kolmijalan kanssa ulos tästä kopista. Jep, palaamme.
Joo. Elikkäs se on niinku tuolla noin. Nyt te ootte vähän vinossa, koska tämä on nämä kolmijalkavinossa ja minä en jaksanut tästä säädellä mitään blanaarisia. Eikö kyllä mä nyt jaksan kuitenkin sit säädellä. Tässähän tää menee selittäessä tää säätö. No, ootteko te nyt suorassa? Loistavaa. Tää on vähän ehkä muovinen tää kolmijalkainen. Säätö ei ole aina ihan niin tarkka, mutta kyllä se nyt ja siellä näkyykin toi jatkoroikka, mihinkä tää tulee kiinni. Ja nyt alkaa olla aika viileä, nyt toimittava nopeasti. Katsotaan, onko meillä katselijoita. Ei näy katselijoita. Laitetaanko me se on niin kuin tässä. Noin, siihen jää kettu katselemaan iloisesti, kun nyt on kylmää, kyllä säätää näitä ilman hanskoja, mutta selvittäisiköhän me. Ai ei, tuossa on yksi paikka vappana. No ne on tietysti jäässä nää. Saanko luukkua auki? Kyllä on kylmä. Sieltä se luukku aukeaa. Noin. Nyt meillä on siinä. Laitetaan noita vähän piiloon. Ei kyllä menee sieltä sitten. Menee piiloon, kun tässä on lumisateita luvannut ja näin, niin ei siinä mitään. Meillä on tässä tämmönen ja ei oo yleisöä siellä. Ei ainakaan tietääkseni näy. Ja nyt meillä on semmonen juttu, että laitetaan tosta ajastinkellon ohitus ja saadaan testattua, että toimiiko tuo kettu. Se on vähän noloa, tietysti jos se toimii. Kerkisin sen tonne käydä laittamassa, niin kyllä. Valot toimii takaisin kello. Tääkin on vähän tämmöstä, muistaakseni jollain videolla tästä kellohommista taisin puhua, että nyt sinänsä voisi olla ympäri vuorokauden päällä. Kun on noin kellot, niin kivahan se on. Ja nytten näette, kun minä menen tästä ovesta sisälle. Joo. Sitten jossain vaiheessa, kun me nostetaan näiden YouTube-videoiden tasoa niin kovasti, että me tehdään näitä tai panostetaan niin paljon näihin videon kuvauksiin, että tehdään näitä siirtymiä, niin kuin YouTubettajat paljon tekee sitä, että ne niin kuin kuvaa itseään tekemässä ja sitten tulee niitä siirrellään kameraan ja se on niin kuin yllättävän työlästä, koska siihen kuluu aikaa ja sitten siinä leikkausvaiheessa pitää aina muistaa leikellä näin. Tämä mun tyyli on vähän tämmöistä, että suoraan se videomatsku niin YouTubeen. Pienin leikkauksin toki ja vähän lisätään tekstejä välillä ja kyllä mä tätä ääneen nyt yritän panostaa silleen, että mä säädän tätä ääntä sitten erilaisilla säätimillä. Mä voisin joskus niistä kertoa lisää ehkä jollain toisella videolla. Mut hei, meillä on nyt kettu siellä ja tosi kiva juttu. Laitetaan tähän videon loppuun sitten. No itse asiassa tämä video nyt taitaa olla aika lopussa tässä, niin laitetaan kuvaa, miltä se näyttää se kettu illalla. Ja sitten itse ne terassivalot, ja just siitä tuli mieleeni muistiinkin tässä, että aina ne terassivalot, nehän pitää käydä kans laittamassa tonne. Mä nyt en sitä kuvaile, koska se nyt on jatko jo kiinnittäminen piuhaa ja näin. Laitetaan kuvasta lopputuloksesta ja se on tällainen, siis on se sellyn rele, mikä tonne sähkökaappiin meni ja sitten meni sinne eteisen valopistoken rasiaan. Sisälle meni tämmönen, tää on tosi pieni, tosi oli helppo asentaa. Se ainoastaan sen, kun se meni sinne
eteiskaappiin meillä siihen valokytkimeen, niin siinä ei ollut tätä, oliko se nollapiuhakoselta puuttu vai miten se sähkömies sanoi, niin se piti vetää sinne ja siinähän sillä ihan hiki tulikin, kun se työnti sinne uutta johtoa sinne koteloon niin ja putkistoon, niin, mutta muuten niin tosi yksinkertainen on tämä laittaa ja niin kuin asentaa, ja et ei ole sähkömieheltä iso homma. Ja sitten käyttäjältä niin ei ole iso homma ottaa käyttöön, että tosi positiiviset kokemukset niin on nyt tästä. Sitten meillä on tuolla yksi joulukuusen jalka, mutta tehdään siitä video erikseen, kun meillä on tullut kaksi joulukuusen jalkaa todettu, että ihan perseestä. Niin nyt ostin tako valurauta kuusen jalan, niin se painaa vissiin 6 kiloa, niin nyt pitäisi olla semmoinen kuusen jalka, joka pitää kuusen pystyssä. Tehdään siitä sitten oma video. Ja olikos mulla tässä muuta mielen päällä? Joo, jouluna tulee sitten pelaajan läpikäyntiä. Varmaan tulee 25. päivä tulee se, että mä luulen, että tää video tulee nyt seuraavaksi ja sen jälkeen tulee vähän lumentyöntövideo ja mulla on nyt hirveä kuvausinnostus. Nämä ei välttämättä ole niin kuin aikajanallisesti mene ihan yhteneväisesti, niin mä joten yritän tässä puhua myös silleen, että työtte on ihan sekaisin siellä, että mikä päivä tässä on menossa ja tällä lailla, niin kun ei sillä nyt ole ihan hirveästi merkitystä milloin mitäkin tapahtuu, kunhan tapahtuu ja niin kamera käy ja on tosiaan innostusta tähän juttuun, niin ei muuta kuin ihakaa kettua ja ostalkaa toisillenne hienoja joululahjoja, jos tykkäätte ostella joululahjoja. Ja näin. No joo. Jes. Kattokaa ne kuvat kohta ja näkyllään taas seuraavassa videossa. Se on moi.